Heissan pastori höpönassut. Mulla olisi tänään teille ensimmäinen pastori rakentaa sarjan video. Me aloitetaan mun lemppari Startbasist ja tehdään sit oikee Jongi Boy. Rakennetaan sit solo duo bunkkeri pancake layerilla varustettuna. Yksi hyvä esimerkki miten saat sun starterista lyö jonkkeri late gamea varten. Eli alku aloitetaan perus 2x1:llä. Mä suosittelen tätä bassia starterina ja muutenkin jos on uusi pelinkaan, niin tää on tosi hyvä alkubassi. Halutessani te voitte jättää tää ensimmäisen doorframein puiseksi ja myöhemmin tuhota se ja tehdä tästä teidän bunkkeri. Mut mä jatkan yleensä tosta muutaman kolmion verran vielä. Tässä kohtaa bassi kiinni, ovet paikalleen, TC maaha ja teillä on starteri. Heti perään vaan hyllyteen TC-huoneeseen. Se tapahtuu rakentamalla Triangle Foundationi tohon noin, half walli ja sit Triangle Floor Piece siihen. Sit kun te hyppäätte siihen päälle, niin te näette noin siniset kohdat ja klikkaatte silloin, niin teillä tulee tommonen hylly siihen TC-huoneeseen. Sit vaan tuhoatte sen, mitä siinä on jäljellä. Tietty tapo järjestellä tommonen huoneen laatikoiden suhteen, niin on ihan yhtä paljon kuin Rustin pelaajiikin. Mä näytän teille, miten mä tän järjestelisin. Jos teillä on Garage Door researchattuna, niin mä suosittelen lyömään sen ennen kuin alatte tekemään mitään näistä. Koska muuten te joudutte luultavasti nostamaan ne laatikot siinä kohtaa, kun te sen laitatte. Jaahas, aika lähtee laajentamaan. Jos te haluatte tosiaan tehdä sen bunkkerin tähän, niin tässä kohtaa te tuhoatte tämän puisen woodframe. Mut mä teen tämän hiukan eri tavalla. Eli 2 Triangle Foundationia lisää. Sitten tähän jälkimmäiseen teette semmoinen honeycombi ja half walli. Ja tämän half wallin avulla me voidaan sitten bunkkeroida te meidän base. Älkää missään nimessä unohtako sitä sinne honeycombiin laittaa. Jotta me saadaan tässä semmoinen chunky boy kun mä meinasin, me tosiaan tehdään tähän pancake layeri. Eli tässä kohtaa pistätte muutama half wallin tonne noin, ennen kuin jatkatte sitä normaalia seinien kanssa. Suosittelen vaikka tässä kohtaa testaamaan, että bunkkeri tosiaan toimii. Ja näyttäisi toimivan. Jos ei joku nyt tähän mennessä vielä tiedä, mitä bunkkeri tarkoittaa, niin mä selitän sen tässä lyhyesti. Eli kun me laitettiin tuonne honeycombiin toi half-wall, niin sen avulla me saadaan laitettu tähän tämä kappale, jonka avulla me pystytään tukemaan tähän katon palaa. Ja tää sulkee sen, että jos tulee ovien kautta raidi, niin ne joutuu tuhoamaan tän katon palan, eikä ovea. Ja tää on twigia normaalisti. Ja kun te tuutte takas sisällä seuraavana päivänä ja tuhoatte tän twigin, niin se katto tulee siitä kokonaan alas. Te voitte tässä käyttää joko ladderei, tai sit jos ei ole ladderei vielä researchattu, niin furnassa käy ihan yhtä hyvin. Ja sit honeycombit ympärille niin tulee hyvä setti. Jos vaan resursseja riittää, niin tässä kohtaa mä myös upgradeasin ton teidän alkuperäisen bassin metalliksi. Se on myös huomattavasti helpompi täältä ulkopuolelta ja ne honeycombeja, ja tällöin te varmistatte myös sen, että ei tarvii siirtää mitään tavaroisia sisälle, että pääsette käsiksi kaikkiin seiniin. Tällä hetkellä teidän bassin pitäisi näyttää about-tiarallaa tältä. Mä henkilökohtaisesti tykkään käyttää tän näköistä jump-uppia. Koska tän jälkeen mä aloitan tekemään toista kerrosta, niin on aika tehdä toi pancake layeri. Ja koska mulla ei nyt oo mitään kuidea vielä tehty, mihin mä voisin ohjaa teidät, niin mä selitän myös sen tässä nopeasti. Eli pancake layerin idea on se, että tällä hetkellä ennen tätä pancake layeria tässä on yksi taso ennen kuin voi tulla katosta teidän bunkkeriin. Kun me tehdään tähän pancake layeri half wallille, eli täytetään kaikki reunat half wallille ja lyödään niihin floor pieces näin,
niin nyt teidän kattokin on enemmän tai vähemmän ns. Honeycombattu. Eli siitä joutuu menemään ensin se half wall layerin läpi ja sen jälkeen pääsee vasta tuhomaan teidän kattoa. Kallist, mut erittäin tehokasta. Sitten rakennetaan sisäänkäynti tähän toiseen kerrokseen ja aletaan tykittää toista kerrosta kasaa. Sitten mulla olisikin pieni tilansäästökikka teille. Eli esimerkiksi näihin pääty honeycombeihin, niin rakennatte se honeycombi ylös, laitatte tähän doorframein ja laitatte siihen vending machine. Ja itse asiassa se on niin kuin ainoastaan teidän säilytystilaa varten. Ja se idea perustuu siihen, että tämä esimerkiksi toisen kerroksen seinää ei tule ikinä uppaamaan yli metallin. Ja toi vending machine kestää yhtä paljon kuin metalli. Eli tähän pienen benchiin se luo lisää säilytystilaa. Ja samaan aikaan se on niinku yhtä kestävä kuin metalli honeycombi. Sitten vaan kakkoskerros loppuu. Sitten tähän näin pääsy katolla, eli perus half wall vaan jump upiksi. Halutessaan voi käyttää vaikka furnaseikin. Viimeistellään vielä toi sisäänpääsy. Sitten voidaan kyllä lyödä loput laatikot paikalle ja tässä pätee sama homma, että tapoja yhtä paljon kuin tekijöitä. Sitten voi alkaa upgradeamaan sitä bunkkeria ja kaikki high quality metalliksi sitten kun pystyy. Ovi ei tarvi upgradea muuta kuin metalliksi, koska vaikka te pistäisitte siihen armored doorin, niin se ei tule ikinä ole kestävämpi kuin metalliseinä. Sitten kun te alatte olemaan done, niin sen peissin pitäisi rupea näyttää tältä. Mä yleensä vielä honeycombaan myös toisen kerroksen. Se on vähän kaksipiippunen siitä, että ovien läpi on kumminkin sen verran halpa tulla, ettei ketään paukuta teidän honeycombeista toisen kerrokseen läpi. Mut se antaa sen chunky boy lookin, mitä tässä haetaan. Mä yleensäkin vähän enemmän tapana sitä tee. Ja me voidaan vaikeuttaa sit hiukan sitä ovien läpi tulemista, me rakennetaan tähän tää eteinen vielä. Mä myös laitan niihin yleensä ikkunat, jotka auttaa esimerkiksi doorcampereiden näkemiseen ja sen semmoseen. Ja jos yleensä rakennan tähän semmoisen ns. Toisen kerrokseen, se vähän toimii shooting floorina esimerkiksi right defense tilanteessa. Muutama säkki sinne, muutama laatikko, niin siinä on hyvä spawna, jos tulee joku tilanne päälle. Jos te kumminkin laitatte sinne niitä laatikoja, niin muistakaa varsinkin kun lokkaatte ulos, niin laittaa window frameit näihin, ettei kukaan pysty pöllimään teidän laatikoiden sisältöä tuolta ikkunan toiselta puolelta. Siihen johonkin niistä laatikoista voi vaikka tiputtaa hämmerin, niin jos tulee joku tilanne päälle, niin saa äkkiä ne window frameit pois. Sitten sen basin pitäisi rupea näyttää about tältä. Just semmonen chunky boy, mitä haettiin. Se olisi sitten tällä osaa tässä. Toivottavasti piditte. Mulla on yksi isompi niin sanottu klaanibeissi suunnitteilla. Ja tää oli sama vähän pientä alkulämpöä mulla tosta beissivideoiden tekemisestä. Joten kommentteihin vaan rohkeasti palautet, niin mun on helpompi taas kehittyä tästä. Mun nimeni on Pastori Helman. Kiitos älyttömästi sun seurasta. Ja nähdään seuraavassa.